Hyvää lauluiltaa, tervetuloa esimerkiksi sanottuun Teksi Nokia Oulunen Oy. Teksi Nokia toivottaa meidän suhteen tervetulleeksi Nokialle. Joku tänään seuraavassa kokoonpanoissa Oulunen voi vaihtopeita aloittamaan 7 tonni yhden heikkiin. 8 Juho Teppo. 9 Henri Ihamainen. 10 Teemu Juliola. 14 Ville Sentreen. 15 Juho Kauro. 32 Alessa Kempainen ja Oulun avausveisio tänään 6 Jani Siivikko. 20 Jari Valtaja. 23 Dwight Coleman. 24 Josh Noblet ja 25 Russell Frederick Oulun valmentaja Juha Alkamaa. Kotijoukkue VC Nokia tänään ylivaihtopelaajien saattelemana 4 Antti Kesijoukkueihin.
Come on.
Siirin ottaa 10, Ville Huominen, ensimmäinen virhe.
Thank you.
on laittaa kentälle 23 Dwight Coleman. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Yeah.
on keskikoukka ensimmäinen virhe. Kouvaita tuolla 9 Henri Haainen. Vapaa heikkoihin, se on Nokia.
perässä Helmi Kehalainen, ensimmäinen kotiopelaaja vai Klaakenta Viisi, Kreina Woods.
Thank you.
Coleman Black. Onko saa heittää? Mitä se on? Saa heittää. Tyttö pois tosta saakin. Pitkä saakin. Kato, kun meni ihan kiinni, olis mennyt keskiin. Mut on hyvä. Ensimmäinen.
Thank you.
katsomaan siihen. Oloikkoinen 20 määrin antaja. Vapaa-ajattelija Ivan Latsio on sanottu. Nokia 33, kolmas virhe. Äsken virhe, kotiokkojen 4. joukko virhe.
Yeah.
Ja nyt on jokin näkäinen laaja, 10 minuutin, ja näin
Andrei Lampeen äkkipalkitsee kohti kuusta voimapelaajan. Oulusta 23 vai 3. Kotiin tulee palkinto tänään 12 kilaa pidetään. Ja ensimmäinen kirjo jatkuu siis huomenna sunnuntaina Oulu ja Tampereella vastassa Pyrkö Kakkonen ja kotijoukkueeseen Nokia Äänekoskella vastassa Huimaa. Seuraava ajankohtaisarjan viimeinen kotiottelu on ensi viikon sunnuntaina 24. maaliskuuta 17. vastassa Urabaske. Kiitoksia tästä PC Nokian 50-vuotisjuhlapäivästä kaikille. Ja erityisesti myöskin Jyri Vaikkelaajille ja heidän patitelaajilleen.